Tarina pojastani. Hän vauvana oli tosi söpö poika. Joka on nyt tosi vilkas ja haluaa koko ajan tehdä jotakin. Kesällä hän haluaa kalastaa. Hän tykkää tosi paljon villieläimistä. Mutta enimmäkseen tiikereistä, suseista ja dinosauruksista. Me lähdimme laivamatkalla. Siellä hänellä oli suuri yllätys. Hän rakastaa hevisaurusbändiä ja siellä hän vihdoinkin tapasi heidät. Ja oli tosi onnellinen.